Tilavaraukset tehdään Office 365 kalenterin kautta. Eli kirjaudutaan, valitaan kalenteri ja valitaan tästä uusi. Voimme aloittaa vaikka määrittelemällä ajankohdan ensimmäiseksi. Tämän jälkeen voimme valita lisää sijainti tai huone, ja valitaan lisää huone. Tässä näkyy vapaana olevat tilat ja voimme tästä valita haluamamme tilan. On mahdollista käyttää tätä samaa ajoitustoiminnon kautta. Tässä tapauksessa kutsutaan muita osallistujia ja sen jälkeen lisää huone. Näemme tässä, että huone on vapaa, oppilas kaksi on vapaa, mutta kaksi muuta henkilöä ovat varattuja. Näemme tässä, että tiistai sopii kaikille ja hyväksytään varaus.